Hello ja tervetuloa uuteen videoon tänne mun kanavalle. Tänään on maanantai 4.10. Ja mä ajattelin nyt kuvata teille tän intron tähän videoon, jotta sitten myöhemmin kun mulla on paremmin aikaa aloittaa oikeesti tää kylppäri remppa täällä, niin se ei oo siitä kiinni, että mä en oo kuvannut tätä introa, koska mulla on ihan hirveesti tehnyt mieli jo aloittaa vähän näitä hommia, koska mä oon itse asiassa käynyt jo hakemassa vähän maaleja ja tarvikkeita, joita mä tuun tarvii tän rempan tekoon, niin nyt mä ajattelin näyttää teille ihan ensimmäiseksi, miltä tää kylppäri näyttää tällä hetkellä ja selittää, mitä asioita mä tuun tekee tänne. Eli tosiaan, kun tullaan mun kylppäristä sisälle, niin täällä näyttää tältä. Ja tosiaan, ne asiat, mitä tänne tullaan vielä tekemään, on se, että tähän mä tuun hankkimaan luukun. Alun perin mulle sanottiin, että tähän ei voinut laittaa lukkua, koska se ei olisi mahtunut. Mut nyt kun mä katon tästä näin, niin tää näyttää kyllä siltä, että mä saan ainakin jonkun levyn tähän kiinni. Joten mun pitää olla itse keittiömaailmaan yhteydessä, mistä nämä muut kiintokalusteet on, ja yrittää saada tohon joku levy. Sitten seuraava juttu, mitä mä tuun tekemään täällä, on tosiaan fiksata kaikki nämä hopeiset osat niin, että näistä tulee kultaisia. Sitten kun katsotaan tänne päin, niin kuin ehkä muistatte, mä kerroin silloin, että tähän oltiin alun perin asennettu väärä talopakettiin kuuluva suihku, vaikka mä olen itse ostanut oman suihkun, sen yksi osa on nyt tässä lattialla. Ja mä oon ihan super iloinen ja innoissani siitä, että mä sain neuvoteltua tämän rakennuttajan kanssa, että ne tulee tekemään mulle velotukset nytten tähän semmoisen koteloinnin, mistä mä silloin aikaisemminkin puhuin, johon tulee siis tätä samaa marmorilaattaa, eli se tulee noin 10 senttiä tästä ulos, näin, ja se näyttää siis siltä, että se on tätä samaa seinää, johon tulee vaan tommonen ulonnusosa, jolloin tästä siis saadaan peitettyä nämä hopeiset putket, ja sitten siihen asennetaan tää mun suihku. Sitten ehkä isoin muutos, mitä mä teen tänne, on se, että mä tuun maalaamaan tän saunan. Mä en vielä oo ihan satavarma, jos mä tuun maalaamaan sekä seinän katon että lauteet, vai pelkästään seinät ja katon. Mä oon jo ostanut tähän maalia, ja tää maali, mitä mä tuun käyttää, on tämmönen Tikkurilan supi saunasuoja. Sitten täällä on myös toinen maalipurkki jo ostettuna, ja tää on tämmönen Teknoksen paneelimaali. Eli mä tuun maalaamaan, tästä katosta tulee tummanharmaa, mutta tää katto täällä tulee sitten olemaan ihan valkoinen. Muuten niin mä tuun tottakai myös stylaa tän kylppärin, eli täältä puuttuu tällä hetkellä kokonaan kaikki pyyhekoukut tai telineet. Täällä ei ole myöskään vessapaperin semmoista telinettä, mulla ei ole tässä esillä mitään saippua, pulloja tai tollasta. Joten niitäkin mun pitää sitten ostaa. Ja mä ajattelin siis dokumentoida teille tähän videoon ihan kaiken, minkä mä teen täällä kylppärissä, niin te näette tämän videon lopussa sitten lopputuloksen. Huomenta. Kello on nyt 7:05 ja nämä työmiehet tulee tänne varmaan ihan näillä näppäimillä. Mä ajattelin kuvaa teille nyt nopeasti, miltä tää suihku näyttää tällä hetkellä, koska mä en viitti kuvaa täällä sitten, kun ne on täällä tekee töitä. Vitsinä oli nopeita, kello on nyt 11 ja mulle sanottiin, että tässä menee yli 3 päivää, mutta ne saa nyt tehtyä tässä jossain 3 tunnissa tämän koko koteloinnin valmiiksi, niin että ne tulee huomenna sitten laittaa tähän laatat tuon kattolistan takaisin ja sitten vielä suihku asennetaan. Nyt on seuraavan päivän ilta ja täällä on tänään taas edistynyt vähän nämä hommat. Nimittäin tää alkaa näyttää jo valmiilta. Tästä puuttuu enää itse suihku, mutta tähän siis tänään asennettiin nämä laatat ja nämä kultaiset reunalistat, jotka on ihan sikahienot ja sopii tähän niin hyvin.
Huomenna tänne tulee vissiin putkimies laittamaan tän suihkun tohon kiinni. Ja sitten oli vielä jotain muuta, mitä piti tehdä, mutta mä en muista, mitä se oli. Niin luultavasti ehkä jo huomenna illalla mä pääsen käyttää tota, tai sitten seuraavana päivänä. Mä maalasin kanssa eilen illalla tän seinän ja aloitin katon maalaamista, mutta toi on niin raskasta maalata silleen, että joutuu tavallaan kattoo koko ajan näin ylös ja selkään sattuu, niin mä en jaksanut tehdä ton enempää. Ja sit mä ihan huvikseen kokeilin maalata tän alimmaisen, niin että tässä on nyt 2 kerrosta, jos tää sävy näyttäisi nyt vähän harmaammalta niin kuin sen pitäisi olla, mut ei. Tää on ihan tumman ruskea, joten sit kun toi purkki loppuu, sen jälkeen, että mä oon tehnyt tän ekan kerroksen tohon, ja sitten täältä alhaalta pitää vielä maalata, niin sit mä meen korautaan ja pyydän, että ne antaa mulle jonkun maalin, jolloin mä saisin tästä sävystä oikeasti kylmemmän, koska tää ei oo nyt semmonen sävy, mitä mä olin toivonut. Mä unohdin kuvaa heti sinä päivänä, kun tää suihkun kotelointi tehtiin valmiiksi tän lopputuloksen, joten mä näytän tän nyt vähän myöhemmin, kun mä oon ehtinyt käydä suihkussa, mutta tässä on siis tää lopputulos. Tää on oikeesti niin upea ja tää todellakin kruunaa tän kylpyhuoneen, että nyt jälkikäteen mietittynä, varsinkin kun mä sain velotuksetta tän, niin mä ehkä oon ihan tyytyväinen, että ne mokas silloin aluksi, koska tää on nyt niin paljon hienompi. Nyt on 18. joulukuuta ja mulle on saapunut tänne mun kylpyhuoneeseen yksi erittäin rakas ystävä, jota mä oon ehtinyt käyttää jo kerran, nimittäin pyykinpesukone, joka on itse asiassa jopa kuivaava pyykinpesukone. Mä ostin tän Gigantista, tää on LG:n ja mun mielestä niillä oli 2 eri mallia tämmöisistä kuivaavista pyykinpesukoneista, niin tää oli se edullisempi. Mut mä oon kokeillut tätä jo kerran ja tää vaikutti tosi hyvältä, et siis pyykeistä tuli tosi puhtaita ja sitten jossain tyyliin 1,5 tunnissa mä saan kaikista isoista lakanoista ja tommosista myös kuivia, niin tää helpottaa todellakin mun arkea, koska mä just en halunnut erikseen kuivausrumpua, joka sit olisi tullut alun perin tohon, ja pesukonetta, vaan mä otin mieluummin tähän kaapin, just koska mä tiesin, että on olemassa tämmösiä. Ja mä oon tosi tyytyväinen, että mä otin tän, koska tää näyttää siistimmältä, että tässä ei oo tosi paljon erilaisia laitteita, mut silti niin tää on just tarpeeksi tehokas ainakin mun tarpeisiin. Monta viikkoa myöhemmin mä oon vihdoinkin saanut tän saunan maalattua melkein valmiiksi. Nyt on siis enää 4 päivää jouluun ja mä luulin, että mä oisin jossain parissa viikossa saanut tehtyä tän kylppärirempan, niin kuin mä varmaan olisinkin, jos mä olisin koko ajan tehnyt tosi tehokkaasti. Mut mulla on ollut niin paljon kaikkia muita juttuja, niin mä en oo voinut priorisoida koko ajan tätä hommaa. Mut tosiaan niin kuin te näette, niin tää sauna on nyt niin tumma kuin mitä mä halusin, ainakin verrattuna tähän näyttää tosi selkeästi. Ja tää saattaa näyttää ehkä jopa mustalta kamerassa, mutta tää on nytten tumman harmaa. Ja tässä oli aika paljon hommaa, että mä pääsin nyt tähän sävyyn, koska alun perin kun mä maalasin pelkästään sillä tumman harmaalla sävyllä, niin se ei tarpeeksi blokannut tota lämmintä puun sävyä, jolloin tästä tuli semmonen aika ruskehtava. Niin mä maalasin siihen väliin 1 kerroksen tosi sinertävää sävyä, eli ensin 1 kerros harmaata, sitten 1 kerros sinistä, ja sitten tyyli 3-4 kerrosta uudestaan sitä harmaata, niin nyt vasta mä oon tässä sävyssä, mikä tässä näkyy. Ja mä oon ihan super tyytyväinen. Nytten mä jatkoin kuvaamista, koska mä oon jo aloittanut tän katon hiomisen, koska seuraavaksi mä tuun maalaamaan tän katon valkoiseksi. Och jag vet inte vad som har hänt, jag kan knappt gå, sa jag. Jag ljög om att knät hade... Åh, jävlar! Ja, det var jättekonstigt. Jag kom dagen efter och gick helt vanligt. Jag gick runt och fejkhalta. Huhu, mulla meni noin tunti ensin hiotaa katto, ja nyt mä oon maalannut noin 1,5 tuntia. Ja kattokaa, miten hienolta tää katto näyttää. Mä en oo ihan valmis. Mun pitää vielä maalata täältä ja teippaa tuolta, että mä voin maalaa noi listat.
Mut siis kun katsoo tänne näin, niin tää näyttää ihan superhyvältä. Siis mä oon niin iloinen, että mä päätin maalaa ton katon, koska toi tekee tosi ison eron tähän tilaan. Ja mun mielestä tää kultainen suihkukin jotenkin korostuu nyt tässä, kun tää katto ei vie kaikkea huomiota. No niin, nyt mä oon saanut maalattua tän toisen kerroksen valkoista maalia tänne kattoon ja mä ehdin ottaa myös kaikki nämä teipit pois näistä listoista, koska tää katto on nyt kokonaan valmis. Mä oon oikeesti niin tyytyväinen tähän lopputulokseen ja iloinen siitä, että mä uskalsin maalaa tän valkoiseksi, vaikka aluksi kun mä aloin maalaamaan tuolla ensimmäistä kerrosta, niin tää maali näytti niinku ihan siniseltä verrattuna näihin laattoihin, mut nyt kun tässä on kaksi kerrosta ja toi on kuivunut, niin tää sopii mun mielestä tosi hyvin noitten kanssa. Sitten mä jatkoin täällä saunassa myös vähän maalaamista, eli esimerkiksi tää lista oli aikaisemmin puunvärinen, mut nyt mä päätin maalata sen tummaksi, niin mä ehdin maalaa siihen muutaman kerroksen, mut mun pitää jatkaa ton maalaamista myöhemmin, koska toi ei oo todellakaan vielä tarpeeksi peittävä. Ja sitten mä otin täältä pois nämä kaikki suojat, eli nyt te näette ensimmäistä kertaa, miltä tää harmaa näyttää tän puun kanssa. Ja mä luulen, että mä tuun itse asiassa jättämään tän tälleen, vaikka aluksi mä ajattelin, että mä ehkä maalaan nää lauteetkin. Mut siis mä tykkään kyllä tästä puun sävystä, mut silloin kun sitä on niin kuin joka paikassa, sitähän oli tuolla seinällä katossa, täällä katossa ja joka paikassa, niin siitä tuli vaan jotenkin liikaa. Et nyt mun mielestä tää puu näyttää tosi kauniilta tässä. Ja jotta me päästään saunomaan jouluaattona, niin mä tuun nyt vielä maalaamaan tällä läpinäkyvällä supisaunavahalla nämä kaikki lauteet, jotta mä saan ne suojattua. Ja sit sen jälkeen mä luulen, että mä jatkan näitä remppahommia vasta ensi vuoden puolella. Nyt kun täällä kylppärissä alkaa vihdoinkin olemaan nämä kaikki pinnat, semmosia mitä mä halusin, niin olisi aika alkaa asentelemaan tänne kaikkia pyyhekoukkuja ja muita tommosia sisustuselementtijuttuja, mutta jotka on kuitenkin käytännöllisiä. Mä tilasin siis ennen joulua Netraudasta aika paljon eri juttuja tänne, muun muassa kultaisen lattiakaivon kannen, uuden pohjaventtiilin tähän altaaseen, sit just noita koukkuja. Ja niin, itse asiassa mä tilasin myös tän, mutta sen mä oon jo asentanut tänne, koska se tuli tyyliin päivä ennen joulua ja mä halusin laittaa sen heti paikoilleen, jotta tätä vessaa olisi vähän kivempi käyttää myös jouluna. Niin se on ainoa, joka on tällä hetkellä paikoillaan, joten nyt laitetaan nämä kaikki loputkin, jotta mä pääsen sit stylaamaan ja näyttää teille vihdoinkin tämän lopputuloksen. Sitten tosiaan, niin kuin te tiedätte, tässä on tämmönen hopeinen pohjaventtiili. Tää on muutenkin muovi. Tää on tosi halvan tuntunen ja ei sovi kauhean hyvin tän kultaisen hanan kanssa. Joten sen takia mä oon tilannut Netraudasta uuden pohjaventtiilin. Mä tuun jossain vaiheessa joko yrittää itse vaihtaa tän koko homman, eli niin kuin laittaa koko tämänkin osan sinne. Tai sit jos se vaikuttaa liian hankalalta, niin mä palkkaan jonkun tekee sen. Mutta mä kokeilin jo, että tästä voi vaan rullata pois tän osan. Ja tää itse asiassa menee tohon noin aika hyvin. Niin siihen asti, että mä saan selvitettyä, kuinka hankala tää olisi vaihtaa itse. Mä oon siis jo kyllä yrittänyt katsoa kaikki YouTube-videoita, mutta mä en oo ainakaan vielä ollut tarpeeksi itse varmaan tekee tätä itse. Tai selvitettyä, kuinka kallista tää olisi, niin mä jätän tän näin, koska tää näyttää tosi hyvältä. Enkä mä ikinä kuitenkaan niin kun laita tätä silleen lukkoon, että tää vesi jäisi tohon noin, koska nythän sitä ei voi tehdä, kun tässä ei ole sen omaa osaa. Ja mitä tulee näihin muihin hopeisiin osiin, niin valitettavasti mä en oo taikuri, enkä pysty taikomaan näitä mitenkään kultasiksi. Trust me, mä oon kokeillut kaikkia eri juttuja. Mä oon esim. Yrittänyt spraymaalata tän sellaisella kultaisella spraymaalilla, mut mä en oo löytänyt yhtään spraymaalia, joka olisi oikeesti täsmälleen samaa sävyä kuin tää, vaan ne on kaikki enemmän kuparin sävyisiä. Ja mä tiedän, että tää osa on myös semmonen, jonka pystyisi periaatteessa vaihtaa, koska sehän on vaan niinku ruuvattu tonne, mut mä en oo löytänyt mitään tämmösiä osia, jotka olisi kultaisia, mitä voisi ostaa erikseen ja niin muutenkin, niin mä en tiedä oikein, miten mä saisin tän tästä pois, koska tää on ihan sairaan tiukalla. Ja tää esim. Tuntuu muovilta, ja mitkään spraymaalit ei pysy muovissa, niin mua ei henkilökohtaisesti nyt haittaa tää ihan hirveästi,
Mutta jos teitä haittaa, niin voitte sulkaa silmänne, jos joskus kuvaan tätä aluetta täältä. Mutta ihan kaikkea mä en pysty taikomaan kultaiseksi, valitettavasti. Mutta sen sijaan asia, jonka mä voin taikoa kultaiseksi, on tää lattiakaivon kansi. Ja se tapahtuu näin helposti. Tadaa! Mä oon todella iloinen siitä, että mä löysin ratkaisun siihen, miten mä saan tän vaihdettua kultaiseksi. Ja että oli myös olemassa tommonen täydellinen lattiakaivon kansi, joka sopii tähän suihkuun ja kaikkeen. Niin tää kyllä teki ainakin mun mielestä tosi ison eron tähän tilaan. Muita tämmösiä kiinteitä elementtejä tai muutoksia ei nytten tällä hetkellä ole enää tulossa tänne näin. Muuta kuin itse asiassa tää luukku. Eli mä tuun tilaamaan keittiömaailmalta samaan aikaan tonne keittiöön yläkaapit, kun mä tilaan sitten tän levyn myös, joten se on nyt ainoa, jota mä en pysty tässä videossa näyttämään. Sit itse asiassa, niin mä oon myös vaihtanut täältä asunnosta melkein kaikki sisäovet, paitsi tonne vaatehuoneeseen, koska sinne tulee sitten eri ovi kuin mitä nyt mä tilasin näitä näin. Niin tätäkään mä en oo näyttänyt teille. Tää teki tosi ison muutoksen tähän näin, ja tää näyttää tosi kivalta, mutta tää näyttää kamerassa huomattavasti keltaisemmalta, koska tää valkotasapaino on tosi outo, mutta livenä niin toi näyttää ihan super kivalta. Ja tässä on myös uudet kahvat, jotka sopii hienosti tähän mun kultateemaan. Eli nyt oikeastaan ainoa mitä täällä täytyisi tehdä on laittaa vähän tämmösiä piensisustusjuttuja paikoilleen, eli stylata. Ja mä tajusin, että mä en varmaan oo ottanut pois täältä. Joo, mulla on vielä jotain näitä maalausteippejä jäljellä tossa ja tossa ikkunassa, niin ne mun täytyy myös ottaa pois. Noin, nyt on teipit otettu pois täältä ja oikeasti vitsi, tänne tulee paljon valoa nytten. Nyt mä siis alan laittaa paikoilleen näitä juttuja ja me voitais aloittaa laittamalla nää saunaan. Eli nää on myös tilattu Netraudasta. Sitten mä ostin Home Homeista jo jonkin aikaa sitten tämmösen tosi kivan pyöreen peilitarjottimen. Ei ehkä kannata pudottaa sitä. Ja tää sopis mun mielestä ihan sairaan hyvin tohon noin. Ja sitten ehkä muistatte, että mä ostin tuolta Virosta, silloin kun mä olin siellä vuodenvaihteen aikaan, tämmösen saippopullon. Tää on mun mielestä Home and You-nimisestä liikkeestä, niin se menee siihen. Sitten mulla on vähän tämmösiä eukalyptuslehtiä tommosessa kivassa malikossa. Ja tää on mun edellisestä asunnosta tämmönen diffuuserijuttu, jossa ei vaan oo mitään tuoksoa enää, koska se on loppu, niin mun pitäis hankkia siihen uutta. Mutta tää nurkkaus näyttää mun mielestä nyt tosi kivalta. Sit kun mä olin tuolla Hemtexissä vähän aikaa sitten, niin mä löysin sieltä tämmösen aivan ihanan kultasen roskiksen, niin mun oli sitten pakko ostaa tää, koska mä just joka tapauksessa tarvin tänne roskista, ja jos se on kultainen, niin se on vaan parempi. Niin ton mä laitan tonne. Tähän naulakkoon mä haluan laittaa roikkumaan pari tällaista pyyhettä. Nää on HM Homeista ostettu ja mulla on tota samaa sarjaa tässä myös toi. No niin, nyt tää kylppäri alkaa olemaan niin valmis kuin mitä tää tulee ole ainakin hetkeen. Eli ton luukun lisäksi täältä puuttuu vielä kylppärimatto, mutta mä en ole vielä löytänyt semmoista, minkä mä haluan ostaa, enkä mä haluan kiirehtiä näiden asioiden kanssa, niin kuin varmaan olette huomannut, koska tässä on kestänyt tämän 500 kuukautta tehdä tää remppu valmiiksi. Mutta nyt mä voisin joka tapauksessa virkistää teidän muistia ja näyttää, miltä tää näytti ihan ennen kuin me aloitettiin tekemään täällä mitään, ja näyttää sit myös nää jälkeen kuvat.
hei, tässä olisi siis kaikki tältä videolta. Kiitos tosi paljon, että sä katsoit tämän videon loppuun asti. Ja jos sä tykkäsit videosta, niin muista jättää peukku, niin mä tiedän. Ja toivottavasti me nähdään mun seuraavan videon parissa. Siihen asti, moikka!